Kiitos. Joo, tämä on todella piinallista, että käytät näin lyhyt kommenttipuheenvuoro, näin kalaa hienoja ja viisaa esitysten jälkeen. Mutta mä elän tässä piinassa ja vielä piinallisempaa kuin on se, että pitää aina etukäteen tehdä. Ja heitä viasi viikkoa ennen. No joo, mä lähetin jotkut diat, mutta mä olen täysin toinen ihminen kuin se, joka lähetti ne diat. Niin mun täytyy yrittää jotenkin näistä dioista huolimatta puhua niistä asioista, jotka mun mielestä tänään johtamisen näkökulmasta on noussut hirvittävän tärkeiksi. Mä olen siis tosiaan hallintotieteiden tohtori, yliopiston lehtori tuosta toiselta kampukselta eli keskustakampukselta. Ja siellä opetan kunta- ja aluejohtamista. Tällä hetkellä olen tutkimusvapaalla ja tutkin siis hallinnon uudistamista, kuntajohtamista, osallisuutta ja sen tyyppisiä asioita. Ja olen kohta 20 vuotta tutkinut niitä. Ja ei kuulkaa tutkittava meinaa loppua, päinvastoin. Ajattelin joskus, että mä loppuikäni kirjoitan sitten artikkeleja Kainuun hallintokokeilusta, mutta aika monta juttua on sen jälkeen tullut ja ne on nyt sitten onneksi ei ole ihan vielä kovin kaukana sedimenteissä, että kyllä Kainuukin näissä jutuissa menee mukana. Mä sanoisin, että tässä on tässä meidän sote uudistuksessa niin kuin kuntien ja hyvinvointitehtävien näkökulmasta nyt niin kuin näkyvillä kahdenlaista tulkintaa. Mitä tämä nyt ihan oikeasti tarkoittaa? No, tulkinta yksi on se, että kaikki on pilalla kunnan näkökulmasta. Että tämä näivettää kunnat, vahvasta peruskunnasta mennään kohti puhastelevaa paikallishallintoa ja ne entiset niin kuin suurten budjettien päällä istuneet kuntapäälliköt, niin niistä tulee sitten sellaisia pormestareita, jotka vihkii rakennuksia ja siltoja ja puuhastelee tuollaisen pikkusen kolikkopussin kanssa. Ja sehän täälläkin tänään kuulunut moneen kertaan, että kunnan merkitystä arvioidaan budjetin koolla. No se on tietenkin yksi tapa tarkastella itsehallintoa tai merkitystä. No samaan aikaan tässä on kuitenkin, myös voi laittaa, jos haluaa, niin mielessään niin kuin ne puolueen merkit näihin eri tulkintoihin. Kyllähän me tiedetään, mikä puolue haikailee vahvan peruskunnan perään, kun ei saanut sitä edellisellä hallituskaudella, vaan ne kovasti yritti. Mä ymmärrän senkin pettymyksen ihan hyvin. No sitten tulkinta kakkonen on se, että ei mikään ole pilalla, päinvastoin. Että tämä koko sote- ja maakuntauudistus hässäkkä tarkoittaa vapauden lisääntymistä. Se tarkoittaa sitä, että kunnalta lähtee hirvittävän paljon tämmöisiä semi-itsehallinnollisia tehtäviä, joissa ne ei kuitenkaan ole voineet päättää, että miten ne hommat tehdään. Se on tavallaan vapautuu suuresta osasta pykäliä, suuresta osasta byrokratiaa ja pääsee lähemmäs sitä paikallisen itsehallinnon ideaalia, joka on tietenkin se, että vapaat miehet torilla päättävät siitä, että miten tätä kylää, kaupunkia, kaupunkivaltioa päätetään, kehitetään. No onneksi nykyään saa muutkin osallistua kuin vapaat miehet, eli jopa naiset ja maahanmuuttajat ja tavalliset työläiset, eli orjat, saavat myös olla osallistua tähän, että siinä kohtaa ollaan onneksi vähän jo tultu sieltä entisestä paikallishallinnon ideaalista. Siellä on taustalla se, että voidaan vapauttaa kuntalaiset ja tavallaan kunnat tekemään sitä, mihin heillä on oikeus, valta ja mahdollisuus. No, nyt kun me puhutaan tästä uudistuksesta, niin mehän tuotetaan sitä tulevaisuuden kuntaa. Mä oon sen verran niin kuin konstruktionisti, että mä ajattelen, että joka kerta kun me sanotaan jotain, niin me tuotetaan todellisuutta. Ja nyt voi itse kukin miettiä, että minkälaista todellisuutta omassa puhunnassaan tuottaa tulevaisuuden kunnasta, koska sillä on merkitystä sitten sille, että miten kuntalaiset, asiakkaat, osalliset näistä asioista ajattelee. No, johtamisen näkökulmasta ja tämän hyvinvointijohtamisen ja terveyden edistämisen ja muun näkökulmasta on olennaista miettiä tarkasti sitä, että mistä se kunta saa sen elämän tehtävänsä. Mehän pistettiin kiilaa siihen tavallaan siihen semmoiseen kuntien näivettymiskeskusteluun tutkimalla Kainuun kunnat ja Etelä-Karjalan kunnat hyvin tarkasti sen jälkeen, kun Kainuussa oli kokeiltu hallintokokeilua ja sen jälkeen sote-palvelut on edelleen tehty ylikunnallisena toimintana. Ja Etelä-Karjalassa on niin kuin syvä integraatio tavallaan maakunnan mittakaavassa. Ja tultiin siihen tulokseen, että ne kunnat on ensinnäkin säilynyt niiden uudistusten takia. Siellä on säilynyt demokraattinen päätöksenteko juuri sen pienen alueen asioista. Ja kunnalla on ihan samalla lailla kuin ennenkin tehtävä koordinoida yhteen
maankäyttöä, asumista, liikennettä, koulua, terveydenhuoltoa ja mitä kaikkea. Eli eihän tämä koordinointitehtävä kunnalla mihinkään katoa myöskään tulevaisuudessa. Mutta kyllä kunnan täytyy löytää joku tehtävä, joka ei kytkeydy sote-palveluihin tai muutenkään niin, että se taantuu tämmöisen perinnekunnaksi, joka ylläpitää vaakunaa ja kunnan taloa ja odottelee sitä, että me valutaan kohti muita. Mä oon kutsunut tämmöinen palliatiivinen kuntarooli, jossa pikkuhiljaa hiudutaan kunniallisesti kohti loppua. No, se elämäntehtävähän voi syntyä ihan mistä vaan, koska kunnalle jää aika paljon sitä tulevaisuudessa sitä vaikutusta. Se voi syntyä niin kuin tuolla on vahvuuksiinsa nojaava elinkeinokaupunki, siellä on kokeileva kaupunki, asiakaslähtöinen kaupunki, uusi juureva kunta tai niin edespäin. Mutta sehän on tässä, niin kuin, tässä vapaassa maailmassa hirvittävän vaikea. Kuntien täytyy ihan itse keksiä se tehtävänsä uudestaan. Ja tavallaan joku sellainen uskottava tehtävä, joka vähän enemmän, joka kertoo meille vähän enemmän kuin se, että tämä on hyvä paikka asua, elää ja yrittää. Ja mä luulen, että nyt meillä on käynyt niin, että meillä on se muutama kymmenen, alle 100 kuntaa, jotka on todella vahvasti lähteneet rakentamaan sitä tulevaisuuden kunnan visioa yhdessä erilaisten tahojen kanssa. Mutta kyllä meillä on varmaan lähemmäs 200 kuntaa, jotka ei oikein tiedä, mihin suuntaan sitä lähtisi. Ja kyllä se mulle kertoo sitä, että 10 vuoden päästä on, tuli nyt sote-uudistus tai ei. Jos sote, siis mä en kun on pakko sanoa tää. Mä tiedän, että on inhottavaa. Mutta niin kauan kun se ei ole se uudistus niin kuin tässä, niin mä en sitä ihan kokonaan usko. Mä uskon jo aika monta prosenttia. Mutta mä sanon, että tuli se tai ei, niin meillä on edessä joka tapauksessa uusia kuntaliitosaaloja, jotka liittyy syvällisesti siihen, että onko kunnissa asukkaita, onko kunnissa löydettävissä jotain niin kuin tulevaisuuden näkymää, joka varmaan voidaan rakentaa. Eikä tätä kannata ajatella tilanteena, joka muuttaa kunnat jotenkin staattisiksi. Kyllä kunta ja maakunta ja koko hallintorakenne tulee muuttua tästä edespäin. Voi vitsi, varmaan joka hallituskausi tulee taas joku uudistus. Et jos me ajatellaan, että nyt me tehdään se uudistus, joka kestää 30 vuotta, niin mä sanon, että se on ihan kukkua. Kun ei tiedä, että me ollaan 30 vuoden päästä. Mutta onko järkeä sitten odottaa tuhkun suorina sitä, että tuleeko tämä vai ei, eikä tehdä mitään, vai tehdä siitä huolimatta, että maailmassa tapahtuu muutoksia, niin arvaatte varmaan kummin mun näkökulma on. Tuhkut suorana odottaminen on keskimäärin tylsää. No, mikä mä niin kuin tämän hyvinvointi- ja terveyden edistämiskeskustelun kytken? Täällä on tänään hienosti mun mielestä, mä en muuta kuva, joku tuolta kysyy, että kenen tehtävänä on säästää se 3 miljardia? Ja se on tässä niin kuin sillä tavalla kiinnostava näkökulma koko tämä uudistamiskeskustelu, että millään rakenteellisella operaatiolla ei säästetä euroakaan. Ei yhtä ainutta euroa. Kukaan ei vakavissaan usko, että maakuntauudistus on mekanismi, jolla saadaan säästettyä 3 miljardia euroa. Me puhutaan kestävyysvajeesta ikään kuin se olisi tällainen rakenteellinen manööveri. Se ei ole totta. Ja ongelmat on siinä se, että jos me ajatellaan sitä näin, niin siinä itse asiassa puhutaan siitä, että mikä tuolla on tuollainen keksitty tilastokäppyrä, jossa palveluntarve on toi sininen nuori. Palveluntarve tulee, jos me ajatellaan palveluita sillä tavalla kuin nytkin, niin sehän tulee kasvamaan. Ja jos kestävyysvaje ratkaistaan sillä tavalla, että julkisten toimijoiden vastuu vähenee, sehän voi vähentyä montaa kautta. Se voi vähentyä alueellisesti sillä tavalla, että tiivistetään niitä palvelurakenteita. Ei vaan tarjoilla palveluita joka osaa maata, vaikka sanotaan, että tarjoillaan. Ei vaan tarjoilla. Tai sitten katsotaan sitä, että kenellä on oikeus päästä näihin palveluihin ja mikä on yksilön ja yhteiskunnan välisen niin kuin vastuuraja. Täällä viitattiin tänään siihen yhteen kirjaan, jossa puhutaan siitä, että miten itse asiassa voidaan vaikuttaa siihen, että miten ihmiset ottaisivat vastuun omasta elämästään. No, kauhukuva on se, että kunta joutuu kärsimään ne seuraukset, koska ne ihmiset ei muuten muuta niihin maakuntiin. Nehän on siis siellä kunnassa. Niin, siis tosi vaikea ajatus olisi niin kuin se, että kun, jos vanhustenhuolto olisi niin kuin maakunnallinen tehtävä, ja sitten se vanhus olisi niin kuin yksin ja turvaton siellä kunnassa, niin kenenkä ongelma se teidän mielestä on?
Joo, anteeksi, te olette nyt sen ikäinen, että te olette kukaan maakunnan asukas. Meidän kunnan asukkaat on joko lapsia tai työikäisiä, semmoisia, jotka ei ole sosiaali- ja terveyspalveluiden piirissä. Että me voidaan siis, ei ihan oikeasti. Kenen ongelma on turvattomuus, turvallisuus, yksinäisyys, huolten kokeminen. Ja siellä on tavallaan sellainen tilanne, että jos me mennään siihen, niin kuka, mitä tulee tilalle, jos kun me ollaan hirvittävän paljon Suomen kaltaisessa maassa julkisin varoin hoidettu asioita, jotka muualla hoidetaan jostain toisesta näkökulmasta käsin, tai jätetään hoitamatta. Niin mitä meillä tulee tilalle, jos meillä julkinen valta vetäytyy? Ja tässä on mun mielestä, tässä on tämä meidän tulevaisuuskuntaprojektista Kuntaliiton, ja tämä on tussitaitureiden kuva, joka on nyt jäänyt tuolta näköjään pois, niin siellä on kaksi vaihtoehtoa. Täällä on tämä mummo, joka lukee iltapäiväsatuja siellä lapsille, viihtyy itse ja lapset viihtyvät. Siellä on mies, joka kävelyttää toista vanhaa miestä. Siellä on yritykset, järjestöt ja kunta yhdessä koossa tekemässä niin kuin kumppanuustyötä sen yhteisen hyvinvoinnin eteen. Mutta siellä toisella puolella on se, että ne on harvoja ne, jotka auttaa toisia. Järjestöt on niin kuin tosi ohuiden resurssien varassa, ihmisiä on vähän. Mitä sitten tapahtuu niillä alueilla, joille ei tällaista kumppanuushenkeä löydy? Siihen meillä ei tavallaan niin kuin ole vielä ollut oikein mitään niin kuin tavallaan vastausta. Mä mietin tänään tosi paljon sitä, kun aamupäivällä täällä puhuttiin paljon sitä, miten asioiden muuttumista voidaan mitata, tai puhuttiin sieltä prosessikriteeristä, että se on kirjattu. No eihän se kirjaaminen, herra Jumala, vaikeeta ole. Voidaan nyt kirjata, mähän voin kirjata vaikka mitä. Mä voin kirjata nyt, että on otettu huomioon, on kuultu, on nähty, on tehty mitään, on ajateltu ryhdyttävän se toimenpiteisiin, ei haloo. Tästä kirjaamisestahan tulee se niin kuin toiminnallinen sisältö. Ei tästä tule mitään, jos säännellään sitä, että mitä kirjataan. Nyt jo ollaan ihan pulassa, niin kuin täällä puhuttiin aamulla siinä, että täytetään velvoitteita. Apua! Velvoitteiden täyttäminen on niin kuin kauimpana siitä, että mitä ihminen ihan oikeasti tarvitsee. Meillä on tässä nyt tässä koko ajattelussa on ihan massiivinen ongelma hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta. Ja tähän pitäisi kiinnittyä. Ei sillä kirjaamisella mitään johdeta eikä mitään toimintaa ohjata. Miten katsotaan sitä, että mistä hyvinvointi meidän kylässä rakentuu ja mitkä on pahoinvoinnin juurisyyt? Se Juha Saaren yksinäisyysporukan tutkimukset on sellaisia, että mun aivot on ainakin räjähtänyt ajattelemaan asioita uudella tavalla. Me ollaan niin vauraita, että meillä on varaa olla yksinäisiä yksiöissämme. Se on ihan uskomaton tämmöinen niin kuin vauraan yhteiskunnan sivuvaikutus. Jos katsotaan 100 vuotta taaksepäin, niin kellä oli varaa asua yksin? No, maisterilla ehkä. Jos maisteri oli sitten koulussa töissä, maisterihan oli myös valistavassa roolissa muutenkin yhteiskunnassa. No sitten toinen on tämä niin kuin edistäminen. Mä ajattelen, että meillä on tässä keskustelussa on sellainen niin kuin neuvova ja semmoinen kun englanniksi on hyvä sanoa tämä patronizing, siinä on myös tällainen niin maskuliininen ulottuvuus. Sellainen niin kuin taputteleva ote siihen, mitä on edistäminen. Jos me ajatellaan sitä valistamisena, niin meillä on valistajat ja valistettavat. Ja valistettavat yrittää kamppailla sitä valistusta vastaan kaikki keinoin, ja valistajat juoksee niiden perässä ja naputtaa. Kyllä nyt on sillä tavalla, että tupakointi on vaarallista. Kyllä nyt on sillä tavalla, että teidän täytyisi enempi liikkua ja vähempi syyä. Ja tavallaan sitten ihminen käyttää hirvittävästi energiaa siihen, että miksi mun tarvitsisi tällaista tehdä ja mulla on oikeus elää sellaista elämää kuin mä haluan. Ja kuka voi sanoa, että ei ole. No sitten mä mietin oikein, että mä oltiin lähtenyt kukaan minisopioilla tänään liikkeelle, että mä en tiedä, että tässä koskaan. Että mihin edistäminen voi kohdistua? Ja jos mä en olisi just viime viikolla yhdessä toisesta syystä lukenut uutta OPSia, niin koska mä olen myös sotkeutunut siihen, että jossain joku on kysynyt, että voisit siellä vähän jeesata meitä sivistystoimessa, niin mä olen sitten siellä, mitä on sivistys. No nyt on tässä, mitä on edistys. Mihin edistäminen voi kohdistua? Sehän ei voi kohdistua mihinkään konkreettiseen, paitsi kellohan voi siis edistää. Mutta muutenhan me ei voida edistää mitään muuta kuin ajattelua, tietoja, vähän taitoja,
asenteita, arvoja ja tahtoa. Nämä löytyy kaikki sieltä OPSista nämä tarkasti. Eli mihin opetussuunnitelma uusi tähtää? Se tähtää näihin asioihin. Kannattaisiko meidän katsoa sitä kuitenkin sitä hyvinvointia, sitä edistyshommaa sieltä niin kuin sen sivistyksen kanssa yhteistyössä. Tällainen ei vissiin juuri kukaan, ehkä se oli se, kun puhujapöytössä oli rehtori, niin hän tarkoituksella jätti sen koulutuksen siitä pois, kun katsoi sitä kokonaisuutta. Mutta kyllä mä näen ihan oikeasti, meillä on poikkeuksellinen yhteiskunta. Ja pehmut on mukulaksi, on siis 6-vuotiaasta ainakin 15-vuotiaaseen asti semmoisessa putkessa, jossa niihin pystyy vaikuttamaan ihan massiivisesti ainakin ajankäytön näkökulmasta. Hei, mihin se aika sitten menee, jos me saa ajattelua ja tahtoa ja tietoa siellä jotenkin muutettua? No mä tässä on mun mielestä ääriesimerkki on toiminnallinen tupakointi. Nyt on just äärimmäisen hyvä gradu tullut Tampereen yliopistolta siitä, että me ymmärretään vajavaisesti tupakoinnin positiiviset lieveilmiöt. Tupakointi on asia, joka tuottaa valtavasti nautintoa ihmisille. Eikä ihmiset muuten tupakoisi, jos ei siinä olisi heille jotain järkeä. Se kytkeytyy sosiaaliseen kanssakäymiseen. Ne ihmiset puhuu siitä siinä kadussa, ettei ne tapaisi niitä tyyppejä muuten kuin röökillä. Se kytkeytyy rentoutumiseen, nautintoon, imagoon ja identiteettiin. Ja me ollaan koko valistus tupakointia vastaan, että se on tyhmää, epäterveellistä. Joo, se on täysin väärin. Se toiminnallinen ulottuvuus on se, joka pitää ihmisiä siinä kiinni. Jos me ymmärretä sitä motiivia, miksi ihmiset eivät toimi hyvinvointinsa eteen, niin eihän me voida vaikuttaa siihen tietotaito, asenne, tahto, ajattelutyyppiseen asiaan. Jolloin me ollaan kohdistettu asioita ihan väärään. Mä oon ihan oikeasti sitä mieltä. Ja mä otin tähän niin kuin Kainuun sellaisesta massiivisesta palvelumuotoiluhankkeesta, joka edellisen kerran ajattelin mun ajot. Siitä on onneksi monta vuotta, että ihan joka vuosi kestää sitä. Mun muutenkin on sillä lailla, että muistihuone ja kaikki. Niin se oli mulle todella suuri yllätys se, että me tutkittiin siellä kotona asuvia yli 80-vuotiaita ihmisiä ja sitten syrjäytymisvaarassa olevia nuoria ihmisiä. Ja koko ajan me ajateltiin, että voidaan lähipalveluilla vaikuttaa niiden ihmisten hyvinvointiin. Ja oltiin me järkyttyneitä siinä projektissa, kun ne ei niin kuin kytkeny hyvinvointia siis mihinkään palveluun. Yhtään. Jolloin me oltiin kilpailua saatu rahoitustalouden lähipalveluhankkeen, mutta ne tuloksena olikin se, ettei tässä mitään lähipalveluita tarvitse. Mä en mitä tarvittaisi. Kohtaamisia, hyviä päiviä kotona, kukoistusta, ihmisiä, tekemistä, kiinnittymistä. Me ollaan todella syvällisissä asioissa niin kuin suhteessa siihen, että mitä sen tulevaisuuden kunnan pitäisi tehdä. Sen pitäisi tehdä näitä asioita. Ja mä en nyt vielä ole kauhean hyvin nähnyt sitä, että miten tässä maakunta- ja tulevaisuuden kuntakeskustelussa otetaan kiinni siihen, että miten tällaisia asioita johdetaan. Näitä voidaan puhua vaikka kapasiteetista, jos me yhdistetään nämä. Voidaan puhua kapasiteetista, toimijuudesta tai sosiaalisesta pääomasta. Nämä on se niin kuin tieteellinen vaikea tapa sanoa nämä hirvittävän yksinkertaiset asiat. Mutta mitä se niiden johtaminen on? No se on integrointia. Se on sellaista toimintaa, jossa johtamisen ainoana tehtävänä on tuoda ihmiset yhteen tuottamaan julkista arvoa. Ja se julkinen arvo puolestaan penteleellinen, kuulkaa, kun sitä ei mitata euroilla. Sitä ei mitata millään indeksillä. Sitä mitataan siinä vuorovaikutuksessa, kun milloinkin on käsillä. Julkinen arvo on eri ihmisille eri asioita. Mutta jos me tiivistetään, mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että jotta toimijalla on julkista arvoa, niin se pitää ratkaista aitoja ongelmia. Ja mä oon sitä mieltä, että nyt me ollaan semmoisessa vaaratilanteessa, että jos me mennään tähän tämmöiseen nippelin uudistamiseen, niin ei me ratkaista aitoja ja oikeita ongelmia. Siinä kohtaa tehdään niitä strategiakirjauksia ja perustetaan niitä neuvostoja. Meille tulee sinne pikku neuvostoliitto kertaa 18. Niin kädet viuhuu ilmassa, kuka haluaa sellaisen? On perustettu neuvosto. No niin, mahtavaa. Täällä saadaan sitten lisää rahaa. Arvakkaa, kuinka nopeita kunnat ja maakunnat on perustamaan neuvostoja. Se on kuin ja kaikki neuvostot on täynnä ainakin paperilla olevia ihmisiä. No sitten ihan oikeasti täytyisi sen tulevaisuuden
semmoinen kunnan johtaminen kohdistuu huoleen ja tunteiden ilmaukseen. Tapaus Delfiini oli ja Delfinaario oli Tampereella äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, että ihmisten huolta ei kannata koskaan jättää huomiotta. Siinä meinas kriisiytyä niin kuin Tampereen kaupungin lippulaita särkänmieli. Sen takia ajateltiin, että no niin, eläinten oikeuksia puolustajia, että no ei niitä on varmaan paljon, hei kuulkaa, niitä on paljon. Ja niillä on verkostot. Ja ne oli oikeasti huolissaan. Ei tällaisia asioita voida jättää ikään kuin huomiotta. Käytännössä se johtaminen on siis toimijoiden yhteen houkuttelemista. Motivoimista, ihmisten motivoimista, että ne tulisi yhteen ja ryhtyisi tuottaa ratkaisuja vaikeisiin ongelmiin. Aika lohtutonta on myös kouluttaa johtajia. No siis tässähän on semmoinen homma, että jos vaan opetella houkutteleen toimijoita, kun aloitetaan siitä, että menette tuonne Pikkukakkosen puistoon ja yritätte saada ne Pokemonin jahtaajat irti niistä näytöistä. No niin, ja vitosen saa se, joka pystyy puolessa tunnissa kehittämään Pikkukakkosen puistoon jotain kehitystä. No ihmiset on sellainen, että kun mulla on tämä tärkeä homma. No integroima johtaja, sehän ei voi olla kauheasti, mutta sen täytyy pystyä olemaan tulkki. Sen pitää pystyä ihmisille merkityksellisellä tavalla motivoimaan niitä, niin kuin pitää huolta itsestään ja toisistaan. Koska ei tule yhteistä ymmärrystä ilman yhteistä kieltä. Tällä hetkellä, jos te katsotte sitä hallinnon kieltä, tai sitten jotain lakiesitystä tai sitä luonnosta, 600 sivua ihan jäätävää jargonia. Mun mielestä pitäisi kieltää sen lukeminen, koska A, se on henkistä väkivaltaa, ja B, se on niin hirvittävää kieltä, että kukaan tavallinen ihminen ei voi ymmärtää siitä mitään. Ja tämä on ihan massiivinen. Mä olin Helsingin osallisuusmallia kehittämässä ja 200 kansalaista oli siellä. Ja niiden suurin huoli oli se, että kun tämä kieli on semmoista, että vaikka olisi työntekijä, niin hän ei tuskin ymmärtää, mistä puhutaan. Integraation toteutuminen terveyden edistämisessä ihmiselle. What? Mitä me tehtiin? No me tehtiin niin kuin sitä, mitä me aina tehdään. No voitteko sanoa se? No sit pitää olla kiihdytin. Ei tule mitään geniaalista reaktiota, jos ei saada sinne jotain kiihdytintä. Kyllä se on se johtaja, joka siellä niin kuin kiihdyttää niitä, että asiat rupeaa toimimaan. Ja sitten pitää olla yrittäjyyttä. Mä oon nyt tällä integroiva johtamista kaivellut niin kuin maailmalla ihan tämän tulevaisuuden kunnan näkökulmasta, niin se tarkoittaa sitä, että ne on niitä muutosten tekijöitä. Institutionaalisia yrittäjiä, jotka on riittävän hyviä mielikuvitukseltaan, että ne näkee siellä sen tulevaisuuden. Niin rohkeita, että ne jaksaa rytistellä niitä instituutioiden rajoja, kun siis sehän on sellaista, että kun ei tiedä, että umpihankin hiihtoja, että mukavaa. Perässä tuli olla kyllä kivaa, kun on sinne joku tehnyt laitunut, mutta umpihankin hiihto on raskas laji. Ja pitää olla äärimmäisen kova kyky ottaa riskejä. Jokaista muutosta, jota ruvetaan tekemään, niin se on hyvin riskialtis. Koska siinä on vastassa kaikki ne toimijat, joiden elämä on muuttumassa ilman, että he itse sitä haluavat. Mä lopetan nyt tähän, että jää aikaa kysymykseen, kun olisi tosi paljon muutakin asiaa, mutta mä säästän niitä. Kiitos, Jenni. Mä olen ihan sanaton. Mulle jäi mieleen se, että tarvitaan kiihdytin. Ja oliko niitä kysymyksiä? Olkaa hyvä. Tuolla. Viedäänkö sinne joku mikki? Mikä se on? Mulla oli muuten tuolla niissä dioissa jatkossa, on meidän tuosta uuden sukupolven kuntajohtajista ja yhdessä toisessa tutkimuksessa sitä, mitä kuntajohtaja näkee johtamisen. Niin ne on ihan sieltä kyllä löydettävissä, ne on ihan ymmärrettäviä asioita, toisin kuin nämä aikaisemmat. Kiitos ensinnäkin Jennille loistavasta puheenvuorosta, joka asia ajatuksia herätti paljonkin. Ehkä semmoisena yleisenä kommenttina niin kun se, mitä itse kun on tätä Umpihankin viikkoa tässä vähän harrastanut viime vuosina, niin on koko ajan jotenkin yrittänyt tuoda esille omassa kunnassa ja vähän muuallakin, että se terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen, tämä ihana edistäminen, niin se ei ole niin kuin mikään sellainen niin kuin irrallinen asia siitä arjen perustyöstä. Ja oikeastaan se ainoa keino siinä onnistua on se, että se meidän tekijöiden oma asenne muuttuu ja että me osataan katsoa niitä asioita niin kuin
siitä näkökulmasta, että otetaan hiukan niin kuin miettiä niitä vaikutuksia pidemmälle aikavälille ja tehdä yhteistyötä toisaalta niin kuin kaikkien kanssa, mutta kyllä täytyy valitettavasti sanoa, että kun meilläkin taas tässä talousarvioajat on kunnassa niin kuin meneillään, niin kaikki puhuu juhlapuheessa siitä, että juu ei, että meillä tehdään sitä ja tätä ja sitten kuitenkin seuraavan päivänä tulee puhelu, että tulee nipistä siitä 40 000, että ota siitä pois se ja se what? Et tavallaan niin kuin, et nämä ei oikeasti vielä siellä kunnan arjessa niin kuin kohtaa nämä asiat ja mä uskon, että se ei tule tapahtumaan niin maakunnan kuin ei sen kunnankaan tasolla aikaisemmin ennen kuin me päästään siitä, että tämä on joku erillinen asia. Vaan meidän pitää niin kuin päästä siinä arjen tekemisessä sille tasolle, että me oikeasti lähdetään konkreettisesti tekemään niitä asioita. Siis tässä on ihan tosi ytimessä ja mä oon tosi paljon miettinyt, mä istun siis myös siinä parlamentaarisessa ryhmässä, joka kehittää tätä tulevaisuuden kuntaa Vehviläisen johtama. Ja mä siellä varovasti yrittänyt avata sitä keskustelua, että pitäisikö meidän ajatella kunnan budjetoinnin uudestaan. Koska kunnastahan tulee tämmöinen niin kuin investointi niin kuin toimija. Ja voitaisiko me ajatella sitä hyvinvointia niin kuin investointikohteena? Osattaisiko me ajatella sitä jonain muuna kuin suoritteina tai jonain muuna kuin, niin kuin kulupuolena? Ja tavallaan tämä koko juttu menee siihen, että elinvoima ja elinkeino, siellä on syntynyt semmoista kokeilevaa kehittämistä, koska me ajattelee sitä tulopuolta. Mutta ihan samalla logiikalla terveyden edistäminenhän sataa sinne kunnan laariin. Mutta meillä on tässä, se on edelleen meno, se on vahvasti menopuolella. Ja siinä on tavallaan tässä ajattelussa iso muutos. Ja tämä velvoitteiden toteuttaminen on ollut ihan katastrofaalinen niin kuin kuolinisku sille semmoiselle niin kuin ennaltaehkäisevän toiminnan rakentamiselle. Kun se oli sitä, mitä entivanha oli, vaikka maankäyttö- ja rakennuslaki tuli voimaan, niin siihen tuli tämä osallisuusvelvoite. Ja sitten ekat vuodet se oli sitä, että on osallistettu, check. Eikä sillä ollut mitään sisällöllistä tavoitetta. Mutta pikkuhiljaa se on muuttunut siihen, että hei, me voidaan saada parempaa aikaa, kun me tehdään tämä juttu ihmisten kanssa. Ja nyt tavallaan siellä puolella ollaan jo seuraamassa. Niin kuin ihan sama se on, voi olla, että edistetään vääriä asioita, jos ei oteta niitä ihmisiä mukaan siihen edistämiseen. Et siinä on tämä sama, että me tullaan sieltä niin kuin neuvostojen kautta ja sieltä, että me tiedetään, mitä teidän. Minä tiedän, että sinun terveytesi tällä hetkellä tarvitsee. Saattaa olla, että siinä on investointina niin vähän huono. Kommunikaatio. Kiitos. Ja oliko vielä kysymyksiä? Tuolla käsiä nousee. Joo, hei. Mä oon sivistystoimenjohtaja Heinolasta. Ja tunnustan, että vuoden 16 alussa, kun kaupungin hyvinvointityöryhmän puheenjohtajuus siirtyi sivistystoimen edustajalle, niin onhan tämä ollut mielenkiintoista. Mutta me aloitettiin sitten strategiaan liittyvä hyvinvointiohjelman tekeminen. Ja onnistuttiin lähtemään siitä isosta kysymyksestä, että mitä kuntalainen tarvitsee voidakseen hyvin Heinolassa. Ja se johdatti sitten nämä tapaamiset ja keskustelut ja loputtomat liimalaput ja yhdistelemiset ja keskustelut, kysymykset johtivat siihen, että ne on aika pieniä asioita. Että ei välttämättä ole se, että saanko mä nyt sen sairaanhoidon just sinä päivänä, vaan se tieto, mistä mä sen avun saan silloin, kun mä sitä tarvitsen, koska mä sitä saan. Mä pystyn olemaan kotona, mutta mä saan apua, että mä pääsen sieltä kotoa pois. Ja se taso, mikä tässä niin kuin tuloksissa ja palautteessa tuli, että se on enemmänkin sitä kohtaamista ja asiakkaan kuulemista. Ja sieltä se hyvinvointi rakentuu siitä yhdessä tekemisestä. Ei siellä tähtitaivaita haluta, siellä halutaan olla arvo. Tämä on tosi hyvä pointti. Mä oon törmännyt tähän, kun on esimerkiksi ajateltu syrjäytymisvaarassa olevien nuorten näitä työvoimapalveluita. Että se kohtaaminen on se, missä julkinen arvo syntyy. Jos se on lammistava, ei ole julkista arvoa, jolloin ei myöskään tapahdu mitään uudenlaista niin kuin ajattelua. Kiitoksia.
sitä pointtia, että jokainen meistä lähtisi miettimään omassa itsessä, että löytyykö meistä integraattoreita, jotain pieniä integraattoreita, joilla me sit voidaan integroida siinä omassa toimintaympäristössä, siinä työtehtävässä tai kansalaisena asukkaana itseämme suhteeseen muiden kanssa uudella tavalla. Muut ei vain uhkia. Ja siihen ei välttämättä tarvita juurikaan rahaa. Kiitoksia. Loistava puheenvuoro, mutta mä taas voisin aika maistaa sitä vähän eri mieltä. Voisi jatkaa tästä myöhemmin, mutta sanoisin yhden hyvän esimerkiksi sudenkuopan esiin, mikä on tämä hyvin terveyden edistäminen käsitteenä. Puhutaan hyvin terveyden edistämistä paljon juhlapuheissa, käytetään keskenämme ammattilaisen kesken paljon, mutta vielä sama termi viedään kuin ne muillekin, että ei ole näitä meidän sisäpiiriä. Eihän ne ymmärrä ollenkaan, että ne tarkoittaa tuolta edistämisellä. Siitä on helppo puhua. Niin kauan kun puhutaan sitä ainoastaan yleisellä käsitteellä, eikä puhuta konkreettisista asioista, niin sitten me kaivataan itsemme vähän sydänkuoppaa kuoppaa samalla. Me ei tuoda konkreettisesti, mutta ei tiedä, mitä me oikeasti tarkoitetaan. Me kuvitellaan, aina niin kuin saatu viikasta, että se on joku erillinen asia, mikä tapahtuu jossain. Meillä on jotain erillistä hyvän terveyden edistämistä, joka on jotain muuta, mitä tehdään siellä kunnan peruspalveluissa. Se on tavallaan se sudenkuoppa, missä me ollaan, ja me törmätään siihen aika useasti. Ehkä miettii omaa viestintää myös paremmin, että me saadaan sitä edistämistä vähän toiseen asentoon. Joo, ja mä ottaisin tästä vielä siinä mielessä kiinni, että se ei ole mikään palvelukysymys pelkästään. Se on mitä suuremmassa määrin osallisuuskysymys. Koska se, että on aika vähän niin kuin äärimmäisen huonosti voivia ihmisiä, jotka osallistuu vahvasti. Miksi me otetaan esimerkkiä STR:stä, Helsingin missiosta? Ne on ei purkanut tämän koodin. Ihmiset tekee vapaaehtoisesti sitä työtä, niin miten siellä edistetään, mitä milloinkin. Pitäisikö katsoa sieltä esimerkkiä, miten ne saa myytyä sen jutun, että hei, ole osa itseäsi suurempaa kokonaisuutta, ole hyödyllinen ja sama siinä alaviite voi itsekin paremmin. Kiitos. Tämä on ollut tosi hieno keskustelu. Nyt katson kelloa ja tiedän, että osalla on kohta kiire ja junalle. Haluan kiittää Jenniä, haluan kiittää kaikkia päivän puheenvuoron pitäjiä, mutta lämmin kiitos teille, koko yleisö, meidän THL-järjestäjien puolesta. Hienoa, että tulitte Tampereelle. Kiitos.